pitäisi juoda viinaa joko enemmän tai vähemmän, niin sitten tää onnistuisi. Kokeillaan. Enkä tarvii sua enää! Tää tasaa kaikki kiksit! Jee! Yeah. Kaikki satelliittikanavat mulla on tässä, niistä tulee esiin aikuisten ohjelmaa. Ne tytät tasaa kytriksit jaetulla ruudulla. Nään ohjelman ja EPG. Kaikki satelliittikanavat mulla on, mutta boksi tallentava 4 kanavaa. Täältä saan kaikki kiksit. Hyvin hajos ääni. Kaikki kaapelikanavat Kaikki kaapelikanavat mulla on tässä. Enkä tarvii sua. Enkä tarvii sua enää. Mä vedän tolleen niinku Marsi Nymanistissa. Joo. Enkä, älä. Tuolla on pantomiimi tuolla. Joo, tohon sellainen näköeste. Kaikki kaikki. Käännä mikrofonia. Mun täytyy nyt. Anteeksi.